No joo, eli nyt on 100% villaa taas luvassa ja tämähän on tämmönen jäkälä harmaa ja sakarineulos ja tosiaan niin täällä ei nyt mitään lankaa eikä rihmaa sitten kulje, että on patenttineulos ja on miellyttävän tuntunen paita. Pesty ja höyrytetty nämä palat tosiaan. Ja meillä on tosiaan sitten reilut koot, eli tässä on kyseessä L ja tää on tosi niinku reilulle kaverille sitten mahtuu jo, että pituutta saa olla 185 ja niin poispäin. Niin laitetaan sitten tarkempia mittoja tonne verkkokauppaan sitten tuotteesta kun ehditään. Mutta ihan hyvän näköinen, tyylikäs, klassinen malli.